Kylläpä se varkku tuota hiekkoa pöllyttää. Pitäis peistä. Joo, lähettäpäs kaapassa käymään ja. Huostellaan nyt tässä jotta. Ei aina videolla tosiaan aihetta oo, mutta niin kuin mistä etätyömies sanookin, vaikka ei sisältöä oiskaan aina, niin ihan vaikka päiväkirjan luontoisesti ihan sitä tulloo. Höpöttelee jotta. Joo, aato pitäis pestä, mutta on niin kuuma tuo keli, että kyllä ei oo semmonen aatonpesu ilma oikein. Pitäis aikaisin aamusta olla jo pesemässä tai sitten illasta kun varjon puolelle kääntyy. Siltikin tahtoo pesuaineet ötkähtää kuivua niin äkkiä, että ihan mahotonta meininkiä. Vaan on tullut aika paljon sisällä viihyttyä, kun on tuo ilmalämpöpumppu, niin on sillä mukava raakas sisällä istuskella ja tupaettoa vaikka. Joo, illalla tuossa kalassa käytiin ja rääkkälä oli jäänä linnun alla. Kalassa pojan kanssa, tää tyttökin tuli mukana. 3 oltiin illalla kalassa. Kyllä siellä tuossa äkkiä se 3 tuntia vierähti. Vähän tuosta kokeiltiin erilaisilla uistimilla uistelua, niin. Joku aika sitten ostin niin uusia uistimia, niin ihan lusikka-uistimia, perinteisiä räsääsiä, niin tämä. Hissu Hietalahti ja Korpelan Tommihan on suunnitellut omat erikoisvärit räsääselle Kuusamon uistimelle, niin semmonen sineertävä sinisellä helmellä ja sitten semmonen punaista ja pinkkiähän siinä on oranssia siinä toisessa, niin niitä eilen kokeiltiin. Mietittiin, että kokeillaan ihan vetämällä, että kai nyt vetouistelukin räsäisellä onnistuu, niin pojalla on se sininen uistin käytössä, niin siihenhän haaki tarttuu ihan hurjana. Iso haaki, niin ei ollut pitkä matka, kun lähdettiin rannasta menemään ja sehän löi heti kiinni. No minä perkele tunaroin sitten haavin kanssa, niin sehän piäs karkkuun se kala. Ei oo ekaa kerta kun minä tunaroin haavin kanssa. Rupesin teleskooppi haavin jatkoon siihen laittamaan, niin paskan marjat, sehän kerkesi hypätä karkkuun sitten. Karkku se kala, piäs irti kookusta. Niissä kookussa ei oo niitä väkäsiä niissä poikkiin suunnittelemissa uusissa. Tai en oo ne uusia ollut, mutta mulle uusia. Niin just vähän siihen tappaa, että on sitten helpompi piästä kalaa vappas, jos ei halua ruokakalas ottaakaan. Niin sehän mulahti se saatana haakikarkku ja minähän sain erikoismainintoja tuossa huippuosaamisesta haavin varressa. No sitten, että no aiku vaan uudestaan uistimet sinne ja aiku uudestaan, niin aikin liian saatana se sama. Ja tuossa minä kirjoilin, kun niin innostun tässä. Niin aikin liian se sama haakin, niin iski kiinni uudestaan siihen. No nyt haavimiessi oli herreillä ja sai se nostettua venneessä. No se on siinä niin heti alussa, niin no tehtiinkö me nyt rikos siinä, niin iso astia oli venneessä ja vettä siihen ja pistettiin se kala sinne, että no ei nyt vielä heti lopeteta sitä. Tai pitäisi lähteä sitten heti melkein pois, kun niin hellekeli, niin kyllähän se mätäännöy äkkiä se kalan. Pistetään se sinne ja vaihdetaan vettä siihen tilalle sitten, ja eikä ollakaan kaava, että lähdetään sitten pois, kun vielä jotain suohaa. No siinä hetki uisteltiin ja astian päällä
saatana oli, meillä oli siinä piellä ja haavikin oli vielä siinä piellä, että elää vaan hyppä karkkuun. Niin arvatkepa minkä tempun se haaki teki. Sehän muklahti siltä pikkuvälistä näin oikein ja ei osunut veneen laittaa helkkari, kun se onnisti ja hyppäsi jorpakkaan. No, eihän myö lannistuttu siitäkään vieläkään. Ei kun vaan räsäset järveen ja vetämään takaisinpäin sinne ja tehdään pikku kiekka siinä ja niin eikö lyönyt tuas haaki kiinni. Ja ihan samaan kokoinen. En tiedä liekö samaa haaki jo 3. kertaa koukussa ollut, mutta. Venneeseen suattiin, haavimies oli tuossa herreillä kilihakkana, niin suattiin se kala venneeseen ja sittenpä lönni siltä tajun kankalle ja vetäisin kurkun aaki, että verestettiin se heti siihen, että kohta lähettää sitten poikkeen. Siinä vaiheessa astiassa se säilyi. Pitäisi se kylmä laakku kaivella esille perhana. No. Ne oli siinä räsäsillä. Sitten oltiin siinä virtakohdassa, missä on tullut aina jikin kanssa oltua ja jikattua ja. Niin. No ei siinä oikein joku ahven mulla tarttu ja sitten lahnahan tuo jikkiin tarttu kanssa. No se piästettiin kyllä vappas, ei nyt lahnan maku ollut mukana menossa. Niin. Minä sillä perinteisellä vihreällä jikillä yritin, mikä on tähän asti luottojiki ollut. Vaan ei mitään. No poika sitten mikä se on se Rapalan se, onko se rippiräppi vai mikä se on, semmonen kappeen niinku, no onko se nyt heittovaapu vai mikä se on, niin. Että sillä kokeilu. Niin eka heitto, niin ei kun kuhaa. Just oli mittakuhaa, niin iski kiinni. Ja. Siellä on raatta. Tullaanko heiltä aatto vai eikö tulisi aatto? Tulloohan sieltä vaan kerkiähän minä mänettä. No ei kun kuhaa haavi ja kyytti ja että heitellähän nyt vielä vähän aikaa siinä. Ei kun toinen heitto, niin samalla sillä rippiräpillä, niin millä ei oo tavallaan tullut milloinkaan mitään kalloa kyllä. Niin. Ei kun tuos kuhaa. Ja isompi kuha oli nyt. Nyt oli joku reilu 50 senttinen hyvästikin. Siitä me kuhat suattiin. Haaki ja mikäs sevyytellä keskellä tätä rumputtaa. Joo, ja ei kun lähettiin sitten kotiin päin. Siinäpä kalat siivottiin ja villeiksi lyöttiin ja äskenpä minä jaahoin ne lihamyllyllä kalaa jaahen lihaksi ja nyt on monessa kaappaa vähän tarvetta ostamaan, niin jos tekis haakikuhaa pullia ja vaikka pottumuusit siihen, niin siinä on päivän ruoka. No, tämähän mä ihan kalastusintoiliks kyllä nyt. Vaan mukava harrastus on tuossa kalastuksen löytänä, niin on mukavata. Ja äsken tuli viesti matkahuollosta, että on se sähköperämoottori nyt tulla postissa, niin pitää hakea se sieltä. Tai nyt posteja ennen nykyään on olemassakaan. Tuosta Sittarin postipisteeltä tai matkahuollon pistekinhän siinä on. Se otto kyytti. En tiedä kävisikö motonetillä kanssa tuossa. Niin tajan kävästä. Jotta muutakin se mielessä oli, mutta palataan niihin, jos minä muistan tuosta, mitä oli mielessä. No, ei kaikkea aina passo sanoa, mitä mielessä on. Semmoista julkaisukeleposta.
Johan oli Rismassa populaatiot. Hyi inhottaa ihmisiä, hyi. Tosi harvoin käyn Rismassa. Tänä vuonna on ehkä 2 käynyt. Ajattelin, että käänpähän nyt Rismassa, kun meinasin eikä, että Motonetista käyn jotain uistimia kahtelemassa, mutta sitten hiffasin, että niitähän on tuolla. Rismassa myös aika hyvät valikoimat ja ihan kilpailukykyisiä hinta. Ja suopin niitä S-bonuksia sitten. S-bonuksia suopin. Emäntä jaksaa mulle aina toitotte, että koettaisit käydä siellä S-marketeissa ja Rismossa, mutta kun en minä oikein osaa käydä. Mutta kävinpähän nyt. Osasin käydä. Vain kyllä meidän löytte en mitään. No, uistimet löysin kyllä, mutta esimerkiksi ruokakermat oli kyllä vaihtanut minusta paikkaa. Saa ehtiä ihan tosissaan. Niin, sehän minun piti sanoa, että rest in peace Ozzy Osbourne. Prince of fucking Darkness. Ossi lähti tästä maailmasta. Tarkalleen meni kyllä aika miehillä, kun just kerkesi jäähyväiset konsertit pittejä. Nyt se lähtö tuli sitten. Ossi on vähän ainakin itselle niinku lemmy oli, että ei sitä välttämättä aina tullut kuunneltua, mutta kyllä se siellä aina silti oli ollut levy hyllyssä ja levylaatasella pyörinä, että tuttu ja turvallinen. Prince of fucking Darkness. Aina on niinku jossain vaiheessa varsin niin Black Sabbathia, ketä kyllä Dio aikana uppos itselleni enemmän, mutta onhan se nyt ollut viime vuosina tuossa toisinpäin, että kyllähän se Ossi on se Black Sabbathin iäni ollut aina. Ykkösiäni. Se sopii siihen niinku nyrkki perse, nyrkki silmään. Joo, ulkona näkyy olevan 32 astetta lämmintä. Semmonen niinku keväinen pikku lämpö. Tarkennoo. No vitsi kun tohis on ilmastointi niin, että tännehän läkähtyy, eiku jäättyy kohta. Ärtsy-ilmastointi on kyllä mierrasussa. Joo, tänään pitäis perhana nurmikolle rimmeriä vähän ehkä näette ja pitäis leikatakin. Antaa ja ajoitteet tämä nyt sillä, että rimmereen tossa tänään ja silippuan nurkkapielet ja sitten huomenna jos ajelisitte itse nurmikot. Pakko vähän niinku ajoitte kuntohuippua sinne päivällä jos toisellekin. On niin saakelin kuuma, että kyllä tuonne läkähtyy pien immen. No nyt ensinnäkin mä en kotiin jorottaa pottumuusin tekkoon ja tehdään niitä kalapullia ja sitten keskittyä niihin hommiin. Ja sitten pitäisi perämoottoria ruveta tutkimaan. Ehkä tänään
merelle lähetä, mutta katsotaanpa huomenna sitten, testattaisiko me moottoria. Joo, no tässäpä päivän kuulumisia. Katellaan, tulluuko tähän muuta vai eikö tähän tule. Ja jos tullut, niin sen että ihan sitten kohtasella. Mutta jos ei, niin tämä oli tässä ja jatketaan sitten toisena päivänä tuossa toisilla hommilla. Mersun hommat on nyt ootellut sillä jatkotoimenpiteitä, mutta ei nyt oo jaksana hökälehtiä senkään kanssa. Eipähän siinä olisi mitään valojuttuja ennen. Valosoupitteja sillä sivuilla. Joo, minäpä sompailen kotiin tässä ja juna-alijän justiinsa, kun junaa mennään. Onpa perhana siellä puuta junan kyyvissä helvetisti. Tuommoisen kuorman kun sais pihaa. Se vaikka yhden junaa vaan oli se koevu ropsia, niin oisin minä iloon. Muuta en ennen kyllä haluaisi elämässä, kun saisin koevua perhana. Jos sulla on koivurankoo myy halavalla, niin tuo kuorma meidän pihaan, niin tehdään kaavat. En minä valmiita halakoja kehtois ostaa. Ne on liian helppoja ja liian kalliita ja kaikkea. Mitä vitsiä se sinä et? Vilikkupielä sulla on siinä, vaan et sinä sitten mänykkä. Saatanan suparumies. Mitä vitsiä? Saatana. Mainas mersut mennä mäsäksi. Vilikkupielä oli liittymässä tuossa City Marketin ekassa liittymässä. Että kiäntyy, vaan ei sitten kääntynyt, kun suoraan tuli sitten. Se vaan meni tuosta sittarin jälkeisestä liittymästä sitten vasta. Ei tienäminen on mänöissä varmaan. Joo, mutta eipä siinä. Jatketaan tästä. Jotta unohtu, mutta koitan muistaa sen sitten ensi kerralla. Joo, aiku hae.